oon Emmi. Mä kirjoitan sellaista blogia kuin No Fashion Victims. Mä oon bloggaillut 4 vuotta. Se on mun harrastus, mutta siitä on tässä ajan myötä kehkeytynyt myös työ. Mä sanoisin, että mun blogi käsittelee muotia, mun omaa elämää, ihan sanaa lifestyle, mutta kai se siihen lokeroon täytyisi laittaa. Sen lisäksi siellä on aika paljon musajuttuja, sisustusjuttuja, ruokajuttuja, kaikkea sellaista sekalaista. Mä tiesin ihan heti alkuun, että kun tehdään kevääksi ja kesäksi koruja, että mä haluan jotain bohemia, jotain niinku tosi maanläheistä, luonnollista, semmoista bohemia-meininkiä. Mä sanoisin, että mua on inspiroinut ei mikään yksi spesifi tavara tai asia, vaan niinku luonto ylipäätään, kesä, eli semmonen niinku rentous. Sitten siinä on vähän sellaisia inkkari- ja meksikolaisvaikutteita. Ja mun pääpointtina oli se, että mä haluaisin niinku luonnon kiviä. Tai että ne korut ois muuten tosi simppeleitä ja sitten ne kivet ois se pääpointti siinä. Eli isoja luonnonkivimäisiä ja värikkäitä.